Staffgate on suomalainen henkilöstöpalveluyritys, joka tarjoaa joustavia henkilöstö- ja rekrytointipalveluita. Me autamme työntekijöitä löytämään työpaikkoja ja menestymään työelämässä, samalla kun autamme yrityksiä löytämään päteviä, taitavia ja motivoituneita työntekijöitä. Tarjoamme monipuolisia palveluita, kuten henkilöstövuokrausta ja rekrytointia teollisuuden alalla. Erikoisalaamme kuuluvat betoni, metalli- ja puuteollisuuden ammattilaiset, kuten hitsaajat, prosessityöntekijät ja kokoonpanijat. Yhteistyömme kattaa työntekijät, eri toimialojen yritykset, julkiset työllisyyspalvelut ja oppilaitokset. Hyödynnämme ammattitaitoamme rekrytoinnissa ja tunnemme hyvin erilaiset työtehtävät ja toimialat. Laajan kansainvälisen verkostomme ja kumppaneidemme avulla löydämme asiakkaidemme tarpeisiin sopivat työntekijät. Aloitamme aina paikallisen työvoiman etsimisellä ennen kuin laajennamme hakuamme ulkomaille. Tarjoamme myös laajan valikoiman koulutus- ja valmennuspalveluita eri tarpeisiin. Autamme henkilöstöä kehittymään ja tarjoamme tarvittavaa turvallisuuskoulutusta, kuten työturvallisuus- ja tulityökorttikoulutuksia. Olitpa sitten työnantaja etsimässä osaavaa työvoimaa tai työnhakija uuden mahdollisuuden äärellä, Staffgate on täällä auttamassa. Ota yhteyttä ja aloita matkasi kanssamme jo tänään.